Vuokraturvan hallituksen puheenjohtaja Timo Metsola. Millaisen tuoton vuokralla olevasta sijoitusasunnosta vuokraturvan kokemuksen mukaan saa? Vanha viisaus sijoituksesta sanoo, että tuottaja riski kulkee lähes aina jollain tavalla käsi kädessä. Ja se pätee kyllä myöskin asuntosijoittamiseen. Eli, eli silloin, jos on valmis toimimaan esimerkiksi vaikka pienellä tehdaspaikkakunnalla, jossa on oikeastaan vain se yksi työnantaja, joka, joka tota, koko, koko kuntaa pyörittää. Ja tämmöisellä paikkakunnalla voi saada erittäin korkean vuokratuoton. Siellä voi olla vuokrat varsin korkeita, koska vuokraa maksetaan niin kuin sen hetkisen tilanteen perusteella. Ja sitten vastaavasti asuntojen hinnat siellä voi olla kuitenkin paljon matalammat, koska on epävarmuutta siitä, että onko siellä työpaikkoja enää muutaman vuoden päästä. Ja jos tämmöiseltä paikkakunnalta ostaa, niin sitten voi saada erittäin. Korkeinkin tuoton sille sijoitukselle. Mutta sitten toisaalta siinä, jos käy huono tuuri, niin voi käydä heikomminkin. Sen sijaan sitten taas, jos ostaa asunnon jonkun ison kasvukeskuksen keskusta alueelta, hyvältä paikalta, niin, niin tuotto on matalampi, mutta sitten toisaalta on myöskin hyvin todennäköistä, että sen, sen tuoton saa ja riskit on selvästi pienemmät. Ja nyt se on hyvin hankala sanoa, että kumpi loppujen lopuksi on parempi sijoitusasunto. Sellainen ää, pienellä paikkakunnalla sijaitseva, korkean tuoton antava vuokra-asunto, josta ei tiedä sitten, että onko se muutaman vuoden päästä enää minkään arvoinen tai matalamman tuoton antava ää, asunto sitten erittäin hyvällä paikalla. Itse mä sanoisin niin, että maalikon kannattaisi pysyä siellä hyvissä, osoitteissa ja, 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 ja tota, kasvukeskuksissa. Ja sitten jos on ammattilainen ja on kykyä ja haluaa sietää riskiä, niin sitten voi lähteä tämmöisille riskialttiillekin paikkakunnille kovan tuoton perässä seikkailemaan. Vuokraturvan hallituksen puheenjohtaja Timo Metsola, kiitos vastauksesta. Lisää tietoa asuntojen vuokrauksesta osoitteessa vuokraturva.fi.